DuckTales, tuo vanha Disney-klassikko, tuo Roopen ja veljenpojat NES-konsolin 8-bittisiin reihuihin. Pelin tarina on simppelin yksinkertainen, eli Roope kisailee kultaintopien kanssa, kuten aina, rikkaamman aikan tittelistä. Asiaa ei helpota myöskään se, että Roopen on sekoiltava Amazonilla, Transylvaniassa, Afrikan kaivauksilla, Himalajalla ja minun lempikentässäni Kuussa. Pelin musiikit ovat loistavat, kuten Capcomin peliiltä saattaa odottaa, varsinkin Q-tasolla, jossa on ihan hemmetin kovat musat, kuten saatte pian kuulla. Ohjaus on loistavaa, grafiikat on loistavaa, tarina on loistavaa. Koko peli on täynnä kultaa. En voi muuta sanoa. DuckTales 9.5. No niin, tässä se Q-taso sitten on. En kauan tätä ainakaan, kun tätä kapturoin, niin en ainakaan kauan itse pelannut tätä, mutta silti. Tätä minä harrastan tässä pelissä. Slalom on Battletoadsista surullisen kuuluisan Raren tekemä laskettelupeli, jonka musiikit saavat nopeasti verenpaineesi kiihumaan. Peli on sopivan vaikea, eikä yhtään anteeksi antamaton. Hitot. Peli on kyllä hyvä. Musiikki kyllä loistavaa verenpainetta nostattavaa. Mutta peli on vaikea ja anteeksi antamaton. Slalom saa minulta numeron 8. Tiny Toon Adventures. Vaikka Letko tän arvostelikin, niin haluan antaa myös omaa mielipiteeni. Pelin tarina kulkee kotakuinkin näin. Viivi Vemmelsääri kidnappataan ja kidnappauksen taustalla on Montana Max. Veli Vemmelsääri, Viivin hyvän ystävän, tietenkin lähtee pelastusreissulle. Mukaan veli Vemmelsäärille tulee Topi Sorsa, joka osaa lentää. Jee! Tosin vain kuten Mario. Sitten on tää Wernerikissa, tää sininen pikkukarvapallo, joka kiipelee seinissä, kuten meidän kaikkien tämä Marvelin hämähäkkimies. Ja Hurrikaani Hiski, joka on kuten Crash, mutta hyödytön. Mutta kaikesta huolimatta peli on hyvä, mutta perhanan vaikea. Tiny Toons saa minulta numeron 7.5. No niin, päästään Mega Maniin. No johan on, Mega Man 3 tuli käsiin, ja minun tuomittavakseni. Okei, siis Dr. Wily on taas maailmanvalloituspuissa, ja kukas muukaan kuin Mega Man on valmis sitä häntä uhmaamaan. Joo, on jo sama kuin nykyaikaisessa Mega Manissa. Mega Manin on tuhottava 8 robottimestaria, jonka jälkeen on koettava Wily-haasteet, jonka jälkeen päivässä on Dr. Wily. Mega Man 3 ei ole yhtä hyvä kuin Mega Man 2, joten tämä peli ei saa kovin hyvää arvosana, vain 7.5.
Voi voi. Näin tosiaan tämän pelikuvan tässä pyöriessä voisin kysyä teiltä katsojilta, että mitä mieltä olette, kun tässä nyt vuonna 2011 tuli tää uutiskevennys tästä näistä postiauton uusista tunnareista, että mitä mieltä olette, että tässä ainakin itse antaisin propsit taistelujaskalle, koska siinä oli semmonen hauska juttu, että se olisi aika jännä, jos sitä sitä taistelujaskaa käytettäisikin vähän eri tavalla. Sitä, se rytmi vaan vaihdettaisi sitä taistelujaskaa, vaihdettaisi vaan, että niin postiautosanalle tai jotain vastaavaa. Niin se on katsekin omat mielipiteeni, tämä vaan on, tämä on off topic ja tästä peliarvosteluvideosta, mutta olisin vain tuoda pointtini esille. Ja niin joo, ja tosiaan tästä Megaman kolmosesta, että sain tämän kaverilta, ostin 5 eurolla tämän pelin, niin tässä vuonna 2010 aika eeppinen ostos joo. Että 5 euroa, kaveri oli vähän huolestunut, että mitä kaveri oli, no niin, nyt päästään Bubble Bobble, yes! Bubble Bobble, tuo paras kaksin peli, yhden ruudun peli, klassikko. Kertoo 2 veljestä, joiden on tarkoitus pelastaa tyttöystävänsä. Musiikit ovat mukavaa kuunneltavaa tässä pelissä, ehkä yhdet parhaimmista Nessin historiassa olevista musiikeista. Bubble Bobble on kaksin pelinä pakko suorittaa, jos haluaa hyvän lopun. Peli on pelattu uudeltaan sulavaa. Peliin pääsee helposti mukaan. Bubble Bobble saa ainakin minulta ensimmäisen ja ehkä ainoan 10 koko tämän pelivaltakuntasarjan historiassa. Pam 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 pam. Niin, mä voin sanoa että tästäkin, että mulla on tästä aika kultaisia muistoja myös. Että. Ainakin Bubble Bobblesta on ihan ehkä kultaisimmat muistot ehkä NES-pelien ajalta, että mä pelasin ihan vasitella tässä surkeasti, ettei mun tarvitse tätä No niin, nyt päästään taas Life Forceen. Tosiaan, ja viimeisenä pelinä olisi vuorossa Life Force Salamander, tai pelkkä Life Force. Life Force on avaruusräiskintänä tunnettu peli, joka on Konami originalina myös. Kuten Controlat ja nämä, niitä pystyy pelaamaan tällä Konami-koodilla, tai ilman. Mutta ilman Konami-koodia ainakaan omalla kohdallani, niin peli on vitun mahdoton. Life Forcessa on vain muutama kenttä, ja niihin kuuluu Brainenstein, Rolling Fortress, sitten oli tää lohikäärme, Skull, eli se on pääkallo, sitten Tutankhamun attack, niin kuin minä kutsun tuossa itse Salamander. Life Force on pelattavuudeltaan helppo oppia, kunhan oppii vihollisten patternit, jos saat käyttää niitä pelin antamme superaseita. Life Force sai Jeffreltä numeron 9,2. Siinä oli tämä jakso. Nähdään ensi kerralla uuden pelin merkeissä. Pelivaltakunnan portit sulkeutuvat, mutta vain vähäksi aikaa.